No niin, eli siinä on sitten tuo myynnissä oleva generaattori. Ja siinä on Nissanin 1,7 litrainen diiseli. Sitten on tuo jäähytin siinä. Sitten on jerrykannu, mistä polttoainetta ottaa tuolle diiselille. Sitten on itse tuo generaattori tuolla alla ja sen päällä on tuo generaattorikontrolleri. Ja sitten on tää ohjausboksi tässä. Eli tää siis toimii silleen, että tosta laitetaan päälle. Valo lähtee vilkkumaan. Ja nyt sitten ei muuta kuin painetaan starttia. Eli tää toimii silleen, kun painaa startin, lähtee käyntiin ja kun painaa uudestaan, niin se sammuu. Painetaan startti. Noin se lähti päälle. Sitten lähtee kontaktori. Ja siellä on kuorma perässä, joka lähti työntää sähköä. Sitten sammutus.